Nee. Uskalla mennä, kun ei olla paikallista. Mites tonne pääs? Varmaan täältä. Mites te kysytäs tota ukkelista? Kamlastad! Yes. How to call Gamla Stan? This is Gamla Stan. Yeah. All this. I go here. Over the bridge. Over the bridge. Okay, okay. And you coming inside. Okay, thank you. Thank it's you. It's like 5 minutes. Before. Yes. Okay. Tuolta ei saa kävellä, meidän pitäisi mennä takaa. Se meidän laiva. Olisitko jaksanut kävellä tuolla? En. Aha.
mennään kai tosta jo. Ja. Ei mitään. Niin, no siellä on tuolla noin. Det är någon, efter någonting här. Se on joku kuningas varmaan. Joku Ruotsin kuningas. Mennään tätä kautta.
sen. Minä kato Tukholman oopperi. Mitäs haluaa mennä sinne torille?
tuollahan toi... Tommonen... Toi NK on semmonen kallis kauppa. Kauppakeskus. Mikä on tämmönen? Tässä on kato Starbucksit. Niin, mehän oltiin. Tässähän me käytiin silloin jo. Kyllä. Tuolla on manko. Täällähän oli se Stadium Outlet. Silloin viimeksi käytiin se. Mikä helvetti just? Come on, come on.
I
Tää parempi kuin Suomi. Suomi enemmän. Enemmän Suomessa. Mä oon tässä ulkona. Ei voi mennä. No kun ne on paikalliset, mennäänkö mekin? Minä kävelen tänne näin. En
ut som spenderade pengar. Hela förklaringen så. Bra.
Nej, nej, jag förstår.
Thank you.
Täälläkö se oli sitten? Tällä kadulla. Tässähän se on. Häh? Se on vähän erilainen nyt. Tää on joku hamppelikoukku. Onko mitään? Mä oon tässä ulkona, mä jo. Mitä? Puhut halkoilla. En tee. Erilainen, mutta yhtä paska. Haistapas tuota, se on hyvä. En tiedä. Se on hyvä. Niin. Tää on hyvä. Anna mä haistan. No, no. Se on uusi. Sitä vähän rutkautat käsissä. No, mä en suka lähe. Hei, voi tinko maa, eikö mä haa? Älä vaan tämmöinen. Niin. Haluatko mennä ylös? Joo. Eh?
ei mä haista. No. Joo, se on aika hyvä. Paljonko maksaa? En tiedä. Se on kalta. Onko siellä vaivaa? Tää pois. Se oli vielä ylös. No. Vielä yksi ylös. No. Siellä se maksaa. Joo, nimeltä ne, yks tässä on presbyyronissa on, mutta ei siinä alkuperäisiä. Uskaltaako mennä voitosta? Tuolla on kanelipullia, mutta ei ne niin hyvänäköisiä ollut kuin tuolla. Tää on joku tämmönen matu. Matupaikko. Tuolla on iso aasialainen kauppa. Haluatko ostaa takia? Missä on semmoinen galeria? Mitäs siellä on? Tossahan se on. Tossa ikakauppa. Ikakauppa. Tää on.
Toi pääsee varmaan tästä. Täällä on hyvä. Mihinköhän tähän voi pysyä? Tässä ei katoa jää yhtään autoa. Missä se on? Missä se on? No joo. Tässä ne menee autoon. Onko se tällä puolella vai tolla puolella?
Ja mistä? Eikä tännekään oikein voi, mä en tiedä pystyy, saaks tänne pysää? Niin mä en tiedä.